Moi, mä oon Valtteri ja mulla on varusteleka. Ja mun suurin ongelma mun yritysuraa aloittaessa oli se, että ensinnäkin vuonna 2003 ei ollut hirveästi edes olemassa hyviä ohjelmistoja, mutta jos olikin, niin mulla ei ollut rahaa sellaisiin. Ja sen takia heti perään vuonna 2008 me saatiin se minimi hyvä ohjelmisto, mitä tarvitaan firman pyörittämiseen tehokkaasti. Ja sitä ennen käytettiin ihan jäätävä määrä aikaa ja vaivaa turhan työn tekemiseen. Mun viesti päättäjille on se, että sen sijaan, että annetaan firmalle rahaa, niin annetaan niille työkaluja. Ja jos jollain tavalla pystyttäisiin tukemaan toiminnanohjausjärjestelmien eli ERPien hankintaa vaikka alle 10 hengen yritykselle, ja siihen päälle semmoinen ehto, että näiden ERPien pitää ehdottomasti integroitua jonkun verkkokauppasoftan kanssa, niin sillähän se Suomi lähtisi nousuun, koska näihin elintärkeisiin ohjelmistoihin useimmilla aloittelevilla yrittäjillä ei ole millään tavalla rahaa. Kiitos.